Helsinki-kappilaiset seuraamaan Facebook-liveä. Aina 13.30 täältä Love the Ball Centeristä vedetään Facebook-liveä ja tavataan mielenkiintoisia ajankohtaisia henkilöitä. Tänään tavataan huippujalkapalloilijoita aluksi ja tervetuloa HJK:n Riku Riski. Kiitos paljon. Hei, Veikkausliigakausi saatu vihdoin käyntiin. Eilen teillä oli tiukka matsi, ei ehkä numeroiden valossa, mutta muuten varmaan ihan hyvä matsi Hakaa vastaan. Minkälainen ilta eilen? Voitokas. Voitokas, se oli tietysti kaikista tärkeintä. Nyt on kaksi peliä tosiaan, Veikkausliiga pelattu ja kaksi voittoa, niin kaikki näyttää hyvältä. No hei, aika poikkeuksellisissa olosuhteissa on kausi lähtenyt käyntiin koronapandemian varjossa, nyt pari peliä vasta takana. Minkälaista on ollut pelaajana myöskin valmistautua, kun ei oikein tiennyt pitkään, että milloin me lähdetään pelaamaan, ja aika harvinaista varmaan, että lähdetään pelaamaan vasta heinäkuulta. No joo, tietysti tuo valmistautuminen oli aika hankalaa kaiken tämän, mitä tässä on ollut meneillään, mutta yllättävän hyvin me saatiin joukkueena se toimimaan. Pienissä ryhmissä tietysti ensin ja sitten mitä pidemmän kevät meni, niin vähän isommassa ryhmässä. Ja nyt tuntuu, että ollaan oltu valmiina, kun tosi pelit on alkanut ja toivottavasti jatkuu sama rata siitä. No jos mennään nuoren Rikun vaiheisiin, niin milloin jalkapallo tuli sun elämään? Kyllä se aika nuorena tuli varmaan siellä 4-5-6-vuotiaana viimeistään sitten, että silloin pääsi eka kertaa joukkuetreeneihin mukaan ja viimeistään niin silloin purassa kärpänä, että nyt haluaa potkia juosta pallon perässä oikein kunnolla, niin siitä lähti oikeastaan sitä sitten tehnyt. Ja sun veljes Roope pelaa myös, oliko teillä tiukkaa keskenäistä kahinaa? Teillä on pieni ikäero. Joo, meillä on 2 vuotta ikäeroa, mutta oikeastaan ei ole ollut oikeastaan mitään kahinaa ikinä. Kilpailu keskenään tietysti vähän, mutta sen verran kuitenkin eri ikä, että ei ole samassa joukkueessa pelattu ja niin edelleen. Varsinkaan silloin nuorempana, niin semmoinen hyvä sparraus, tsemppaus, se on mitä siinä on ollut. No oliko sulla muita lajeja rinnalla sitten vai oliko se alusta asti vain jalkapalloa? Oli oikeastaan, että vähän aikaa mä yritin pelaa salibändiä ja kävin sielläkin treenaamassa ja muuta, mutta sitten jossain vaiheessa mä vaan tajusin, että kyllä futissa on nyt se juttu ja sitä mä jakson viikosta toiseen päivästä toiseen käydä pelaamassa, niin se jäi sitten päälle. Mikäs se oli se ikä sitten, kun siitä jalkapallosta tuli sun ykköslaji? Sitä on vaikea sanoa. Ehkä silloin joskus 15-16-vuotiaana, kun alkoi näyttää siltä, että voisi saada ensimmäistä kertaa ehkä akatemiasopimus TPS tai sitten vähän myöhemmin ensimmäistä ammattilaissopimusta, niin silloin se sitten konkretisoitu tietysti kokonaan, mutta kyllä se, niin, ei sitä ikinä oikeastaan, se on kuitenkin aina ollut unelma, että haluaa pelata jalkapalloa ammatikseen, niin sitten kun se alkaa lähestyä, niin sä et vieläkään ihan varma, että no onnistuuko sitä ja niin edelleen, että on vähän epäilyksiä, mutta totta kai silloin 5-16-17-vuotiaana niin se alkoi se panostus sitten ihan täysin. Mitä se tarkoitti, kun sä rupesit panostamaan? Mites koulu ja kaikki? Täällä on paljon tietysti juniorijalkapalloilijoita ja heidän vanhempiaan ja erityisesti tuolla Facebookin puolella myös kuuntelee. Niin minkälaisia panostuksia ja uhrauksia sun piti tehdä, että ammattilaisuus siitä sitten aukesi? No yksi ehkä suurin oli se, että sit tietysti yläasteen jälkeen, kun siirryin Turkuun pelaamaan ja menin siellä kouluun, niin jossain vaiheessa huomasin sitten, että en pystynyt yhdistämään ihan opiskelua ja futista silleen, kun olisin halunnut ja silloin tein sen päätöksen, että alan pelkästään käymään aamuisin treeneissä. Ja se oli siinä vaiheessa ehkä, en tiedä uhkarohkea, mutta vähän sellainen villi päätöskin, jos näin voisi sanoa, mutta mun kohdalla se toimi. Kaikkien kohdalla se ei tietysti toimi, että jokainen pitää katsoa sitä omaa kohdallaan, mutta se on ehdottomasti mun kohdalla sellainen suurin uhraus, minkä silloin nuorempana teen. Ja eikö se osa myös huippu-urheilun luonnetta, että sulla täytyy olla myös rohkeutta niin kuin heittäytyä ja jossain vaiheessa tehdä niitä kovia valintoja. Ainahan se ei toimi, mutta tosiaan sekin on osa huippu-urheilua, että sä teet sen ja katot sen kortin, että mihin ne rahkeet voi kantaa. Se on ihan totta, se on just noin. Ja kyllä mulla se palo siihen pelaamiseen ja halu kehittyä ja koko ajan oppii uutta ja mennä omalla uralla eteenpäin, niin oli sen verran iso, että se oli aika selkeä ratkaisu siinä vaiheessa. Nyt jos sä mietit vuosia taaksepäin, nyt kun sä olet jalkapalloammattilainen, niin mikä oli paras neuvo, minkä sä sait vuosien varrelta? Tai minkä neuvon olisit toivonut, että nuorena jalkapalloilijana joku olisi sulle sanonut? No kyllä musta tuntuu, että silloin nuorempana sanotaan ehkä 10-vuotiaasta siitä vähän ylöspäin, niin tuntuu, että välillä vähän liian tosissaan ehkä yritetään hommia. Ja aina ei ollut ihan niin hauska kuin olisi pitänyt olla. Mä yritän aina sanoa kaikille junnuille, että vaikka treenataan kovaa kaikkea eri
tekniikkaa ja muuta, niin välillä on ihan hyvä vaan niin kikkailla ja pitää hauskaa kavereiden kanssa. Ei se ole aina niin vakavaa, että se on mun mielestä tärkein neuvo. Ja onkohan se just semmoinen se, että pidä hauskaa, anna vaan mennä, niin se on se helpoin neuvo antaa myöhemmin. Et silloin kun elää itse sitä ja taistelee niistä pelipaikoista, niin ei se hauskanpito siinä aina nyt ihan hirveän helppoa. Ei todellakaan, että siihen pitää löytää se oikea tasapaino, mutta jokainen tekee sen tavallaan. No hei, Junnu vuosilta, niin et ole Helsinki Cupissa ollut, mutta turnausmuisto, mikä tulee ensimmäisenä mieleen? Ulkomaan turnaukset on varmaan aika iso juttu ainakin nuorille pelaajille. Joo, muistan Maskun pallosarjalta siellä se seura, missä mä pelasin silloin nuorempana. Ja silloin käytiin muun muassa Tanskassa näissä junnuturnauksissa, ne oli kyllä hienoja muistoja. Tänne Helsinki ei ikinä päästä valitettavasti, vaikka muutaman kerran muistaa, että se oli niinku suunnitelmissa, mutta sitten se ei jostain syystä ikinä toteutunut. Tämä turnaus on jäänyt väliin, mutta ehkä ne ulkomaanreissut oli sitten se kohokohta silloin nuorempana. No nyt pääsit tänne viihdyttämään sitten meitä ja ei muuta kuin mahtavaa kautta HJK:lle. Jätä vaan mikrofoni siihen, niin otetaan sitten David Brown seuraavaksi lehtereille, nimittäin pelikaverisi HJK:sta. Welcome David. Let's change the man here and take this international part of the interview. So David, you are playing your very first season in Finland. How has it been so far? It's been great to come to Finland, and obviously we've had a bit of a break because of the corona, but it's really nice to start and get the season underway again. So tell us a little bit your way to Finland. How did you end up coming here to HJK? A former coach of mine, I've previously played in New Zealand before this, and he had some contacts here in Finland, and they were looking for a winger, and they had a trial, offered me a trial, and came over here for a trial in January, and thankfully it was successful. And So, as a football player, what is your goal? What do you want to achieve as a football player? As a football player, I want to enjoy myself playing football. As a job, it's one of the best jobs in the world. So, I'm so thankful to be playing football, and I want to reach the highest level possible that I'm capable of, and just to push myself to as high a level I can. You are born in Papua New Guinea. It's a pretty exotic place for Finnish people, just like Finland must be a pretty exotic place coming from your home country. What kind of football, what kind of role does football have in your country? It's not the biggest sports. No, football is not the biggest sport. It's rugby league. It's also played in Australia and England also, and it's a very physical sport. I wasn't the biggest physically, so I ended up playing football instead. So, as a football player, what's your strength, your secret weapon? For me, I would have to rely a lot on my speed, and I would say my speed is up there. Your lethal speed. Hey, you have now had two games here in Finland. Yesterday you beat Valkeakosken Haka. They are back in the league again. How was the game last night? Fantastic win from the team. It was good to get the 3 points and ended up playing at the end. So overall, fantastic day. And to have a crowd there also, home crowd, it's always really, really good. Okay, thank you very much, David. And good luck for the rest of the season. Thank you very much. Beginning of the season or the whole season, yeah. Okay, we change the next interviewer. Thank you, you can leave the mic on the table. Ja nyt siirrytään jalkapallosta jäätelöön. Nimittäin tervetuloa Pingviini-brändistä vastaava Eeva Marttinen tänne lauteille. Totally different topic nyt sitten, vaihdetaan tästä. Pitää palata takaisin suomen kielelle. Tervetuloa Eeva ja kiitos Riku ja David. Ja tosiaan HJK:n pelejä pääsee nyt sitten seurailemaan tietyin katsomorajoituksiin, mutta Veikkausliiga tosiaan pyörii. Mutta hei, täälläkin Eeva, supersuosittu pingviinitanssi, kerää eniten aina porukkaa vuodesta toiseen. Täällä on, mitäs pingviinimakuja meillä on tässä pöydällä? Niitä on jaettu nyt tällä viikolla. No siinä näyttäisi nyt olevan meidän suosikkeja, eli kuningatartuutti ja suklaapilvi. No niin, mikä se on se vuodesta toiseen se semmoinen suomalaisten suosikki, mikä pitää pintansa, mikä maku? No kyllä ne on sellaiset valtamaut, eli mansikka, suklaa, vanilja, jotka vuodesta toiseen siellä sitten aina on oikeastaan aika isoja variantteja. Tietysti sitten tulee aina mielenkiintoisia uutuusmakuja,
ja sieltä löytyy usein sit vähän eksoottisempiakin makuja, mutta kyllä ne valtamaut pitää pintansa, eli vanilja, suklaa, mansikka, laku tosi myös niin, meille suomalaisille maistuu. No, mikä se on nyt sitten kesän uutuusmaku? Aina tulee jotain mielenkiintoisia. No, Pingviini on tänä keväänä lanseerannut tämmöisen kaurapohjaisen tuutin, eli vegaaneille suunnattu tänne erityisruokavalio, jotka kovasti kasvaa myös tuolla valikoimissa. Ja sitten meillä on superihana Fazerin tämmöinen premium-sarja lanseerattu, eli suklaan ystäviä nyt sitten hemmotellaan kovasti. Ai, mitäs nämä koronakilot tässä ja tämä jäätelö nyt taittukaa hyvin yhteen. Hei, mikä on eksoottisin makuyhdistelmä, mikä sulla on jäänyt mieleen? Kun aina välillä miettii, että voiko mitä vaan yhdistää jäätelöön vai tuleeko jossain raja vastaan? No, makujahan on tietenkin monia, eli jokaisen omat makuhermot sitten päättää, että tykkääkö vai ei. Ja toki me sitten tuolla tuotekehityksessä maistellaan jos jonkinnäköisiä yhdistelmiä. Ja jos minulta kysytään, niin kaikki ei todellakaan sovi yhteen. Eli välillä sitten lusikoidaan ihan kaikkia sekaisin ja haetaan sieltä uusia yhdistelmiä. Mutta ehkä henkilökohtaisesti sellainen, mistä en kovasti pitänyt, oli tämmöinen levä. Levänjäätelö. Levänjäätelö. No, joo, ei. Nyt mutta joku tykkää siitäkin. Niin, se on totta. Onhan siinä varmaan semmoinen niin kuin luonnollinen fiilinki. Suomalaiset syö ihan älyttömän paljon jäätelöä, mikä aina ihmetyttää, kun näkee niitä tilastoja. Onko niin, että peräti eniten koko maailmassa? Ei me ihan ykkösiä olla, mutta siellä viiden sakissa nyt ainakin. Oltaisiko neljäs tai viides tänä vuonna? Et jotain, se on noin 12 litraa per henkilö vuosittain, kun me syömme jäätelöä. Eli ollaan me siellä kovassa top vitosessa. Niin. Ja se tietysti tuntuu aina hassulta, kun me eletään täällä kylmässä Pohjolassa, että miten meille sitten vielä kylmä jäätelökin maistuu. Mutta mitä syitä siellä on taustalla? Mitä on löydetty? No, en tiedä, onko tieteellistä tutkimusta asiasta tehty, mutta toki meillähän on valtava valikoima tuolla ihan päivittäistavarakaupassa, ihan kotiin ostettavia jäätelöitä, ja se eroo monesta muusta maasta ja markkinasta. Eli meillä on paljon kotiin ostettavia jäätelöitä. Se on ehkä sellainen yksi havainto, ja toinen sitten myös sen, että moneen suomalaiseen ikään kuin perinteiseen jälkiruokaan kuuluu usein jäätelö. Eli se jos on meillä on mustikkapiirakkaa, niin siihen yleensä laitetaan päälle vaniljajäätelöä tai lettuja. Omenapiirakkaa. Ja lettuja ja pannukakkua. Tai sitten ihan meille tietysti suurta herkkua kesäisin, niin kuin marjat. Ja marjoja nautitaan usein sitten jäätelön kanssa. Eli meillä ei ole ehkä semmoista kakkuleivosperinteitä samanlaisia kuin vaikka Euroopassa, niin se jäätelö on meille ehkä sitten semmoinen herkku, jota usein käytetään. Sit se on sellainen perinne jälkiruoka. Jos sä saisit nyt Pingviini-brändin edustajana tehdä semmoisen unelmiesi jäätelön, mitä siihen tulisi? Ihan niin kuin vapaat kädet, semmoinen hullu tiedemies-tyyppinen. Tämä on kyllä paha. Itse kyllä kuulun näihin perinteisiin, että suklaa, se voisi olla semmoinen suklaalaku. Sitten ehkä just jotain aika paljon erilaisia kastikkeita ja strösseleitä. Eli siitä nyt sitten kehittelemään. Hei, kiitoksia oikein paljon, Eeva. Kiitos. Ja tässä oli tämän päivän Facebook-live. Se löytyy Helsinki Cupin Facebook-sivulta tallenteena sitten myöhemmin, jos et nyt ehtinyt sitä katsoa. Huomenna jutellaan sitten, puhutaan miten turnaus on mennyt, turnauksen päällikön Kirsi Kavanteen kanssa. Kiitoksia, Eeva. Kiitos.